Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Luuria pitelee nyt linjan toisessa päässä Vääksyssä korvallaan Yrjö Sundqvist. Nyt me teemme eräänlaisen jälkilajittelun, eli pyrimme toimittamaan perille sellaisia lahjapaketteja, jotka jouluaaton hötäkässä putosivat pukin pulkasta. Ja jokaisesta oikeasta osoitearvauksesta tulee sitten 100 markkaa. Kun tämmöisen paketin kyljessä lukee Eno, niin minne päin Suomea veisit sen? Eno, no kyllähän se on tuolla Pohjois-Karjalassa. Aivan oikein, 100 markkaa tienattu. Se on Joensuusta Lieksaan kuljettaessa sillä välillä. Muutetaan pikkusen nimeä, pannaan siihen keskimmäiseksi kirjaimeksi M, Emo. Emo? No kyllä Emolle jos laittaisi, niin sitä en kyllä pysty sanomaan. Se löytyy aivan siitä Enon vierestä, vähän mennään Lieksaan päin lisää, niin se on siinä. Sitten on paketti kuulla, joka pitäisi toimittaa Lemille. Mistäs päin Lemi löytyy? Lemi on hetkinen. Niillä on semmoinen pöperö siellä kuin Lemin särä, jota ne ahtaa hipiäänsä innokkaasti. Jaa, onko se taitaa olla tuossa, eikö se ole tuossa Karjalassa, Etelä-Karjalassa? Justiin, Lappeenrannan kupeessa. Muutetaan pikkusen nimeä, kun tuli pinovirhe siihen Lemiin. Piti mennäkin Lemulle. Mistäs löytyy Lemu? No Lemuhan on taas tuolla, sehän on tuossa tuolta noin Turun lähellä. Ihan totta, se on tässä nyt Koillinen Kaakko. Lounasluodessa, on siinä luoteeseen Turusta, siinä Naantalista pohjoiseen. Joo, nousiaisten vieressä. Kyllä on mennyt monta kertaa ohi. 300 ansaittu. Ja sitten Lamu, viimeinen paikka. Oho. Lamu on kyllä kans se on, ja eipähän ole tullut kyllä vastaan. Se tulee vastaan, kun lähdet Kokkolasta Kajaaniin ja olet Kärsämäen ohi mennyt, niin siihen jää sitten Kärsämäen jälkeen vasemmalle puolelle sitä valtatietä. Joo. Yrjö, 300 ansaittu. Onneksi olkoon. Kiitos. Näin joulun rääppiäiseksi. Joo, sehän on ihan hieno. No saanko mä kysyä jotain? Meinaatko pudottaa mut orrelta? Kysy ole. No ei, monta kertaa justiin tulee noin, että kun noita juttuja tulee teikäläinenkin tekee, niin jääks niistä yleensä paljon esittämättä niitä juttuja? Jonkin verran. Joo. Kiinnostasko nähdä? No mikäs, kyllähän niitä tietysti. Hyvä. Hei, nyt tehdään sillä tavalla, että tällä lupauksella ja tällä paikalla sulle lupaan, että semmoisen 1,5 minuutin Janssonin kiusauksen järjestä. Näytä, mitä eri asioita nyt kuluneena vuonna jäi näyttämään. Pysäköintipaikka, kun moottoritie kulkee Pilkkijärven sivuitse. Liikennettä haittaavia esteitä ei saa tielle asettaa. Se laki ei kuitenkaan koske kunnan eikä valtion insinööriä. Vai näetkö sinä, montako autoa oikealta juuri nyt on tulossa? Lapsen pitäminen sylissä etupenkillä lieventää tehokkaasti turvavyöttömän matkustajan vammoja törmäystilanteessa.
Lapsi ei pyydä puskurityynynä olemisesta palkkaa. Lasten istuin sen sijaan maksaa monta sataa markkaa. Ja sitten tämän ohjelman viimeiseen tilinpäätökseen. Sen kohde mennä paukuttelee tässä. Auton moottori hajosi syksyllä 88. Omistaja Antti Parkkamäki otti selkoa korjaamoista ja vei ajopelin remonttiin syyskuun 29. päivänä. Moottorin korjaus kesti 4 viikkoa ja maksoi 5800 markkaa. Parkkamäki huomasi heti, ettei kone toiminut normaalisti. Kuukauden kuluttua korjauksesta se hajosi kokonaan. Hän vei auton uudestaan samaan korjaamoon ja kiirehti korjausta viikoittain, koska hän tarvitsi putkiasentajana autoa työssään. Uusi moottoriremontti kesti 3,5 kuukautta. Kun asiakas vihdoin meni autoaan noutamaan, hän ei sitä saanut, koska korjaamon omistaja tarvitsi sitä kertomansa mukaan omiin tavaran kuljetuksiinsa. Auto luvattiin luovuttaa viikon päästä. Uuden korjauksen hinta oli 2150 markkaa. Korjaaja kieltäytyi antamasta kuittia ja luovuttamasta autoa, ellei saa rahaa ilman kuittia. Tämän jälkeen korjaamon omistaja pahoinpiteli asiakkaansa. Turpiinsa saanut Parkkamäki yritti 2 miehen avustamana noutaa seuraavana päivänä autonsa, mutta sitä ei hänelle luovutettu, koska hän edelleen halusi korjauksesta kuitin. Päivää myöhemmin auto ja kuitti saatiin poliisin avustuksella, mutta yön aikana ajoneuvon renkaat oli silvottu. Ja tällainen tämä perusteellisesti korjattu auto on nyt remontin jälkeen. Moottorityö maksoi yhteensä 8200 markkaa, kesti 5,5 vuotta ja sen tuloksena auto savuttaa, pätkii ja sylkee öljyjä ulos. Työn tehnyt korjaaja ei suostunut kuvassa haastateltavaksi. Hän ilmoittaa tehneensä työn hyvän kauppiastavan mukaisesti, sanoo Parkkamäen häneen kohdistaman arvostelun olevan vailla perusteita sekä kiistää mukiloineensa asiakasta. Ja sanoo lakimiehensä ryhtyvän toimenpiteisiin, jos asiaa käsitellään julkisuudessa. Tässä käy siis nyt hyvin korjattu, hyvässä ajokunnossa oleva auto. Minkä vuoksi valitsitte tämän korjaamon? Sanomalehti ilmoituksella. Ilmoituksesta ensimmäiseksi seurasin korjaamojen ilmoituksia ja sitten sen jälkeen, kun autokorjaamo ilmoitti 30 vuoden Volkswagenin korjauskokemuksen, niin valitsin ja otin ennen korjaamolle vientiä asiasta yhteyttä kuluttaja-asiamieheen. Ja kuluttaja-asiamies ei kertonut mitään kielteistä? Ei. Kuluttaja-asiamiehellä ei ollut minkäänlaista negatiivista ilmoitusta tästä korjaamusta. Teillä oli siis täysi syy luottaa. Kyllä. Ja näin kävi. Ja näin kävi, niin. Että siinä tuli pitkäaikainen, monen kuukauden korjaus ja nyt öljyt juoksee maahan. Ja paljonko se tällä hetkellä ruiskuttaa öljyä ulos? Noin 1,5 litraa 30 kilometrillä. Näiden savuisten ja katkuisten kuvien ottamisesta on nyt kulunut 7 kuukautta. Vieläkö auto sairastaa? Sairastaa. Ja olen odottanut kuluttaja-asiamiehen päätöstä sekä pahoinpitelyasia menee oikeuteen. Ja on oikeudessa. Meillä on tässä ohjelmassa ollut erilaisia tilinpäätöksiä ja enimmäkseen asioille on löytynyt hyvä loppu. Ja nyt mä toivon, että tämän sinun autoskärsimysnäytelmällekin saataisiin onnellinen loppu. Ja siksi me olemme kutsuneet tähän ohjelmaan viimeiseen ohjelmanumeroon Lauri Haapalan. Ja sinulla on nyt tämän asian onnen avaimet. Kuulimme VV-autossa tästä Antin valitettavasta ikävästä tapahtumasarjasta. Ja haluamme antaa Antille vuoden 90 uuden vuoden lahjan. Me haluamme kutsua hänet lähimpään Volkswagen liikkeeseen ja korjaamoon sekä hänen autonsa, pannaan asiat kuntoon ja annetaan, niin kuin meillä on tapana, asioille myöskin kunnon takuu, eikö vuosi 1990 ala Antille ja hänen autolleen paljon paremmissa merkeissä kuin mitä asia on tähän saakka sujunut. Joten Antti, tervetuloa tuo autosi kunnon korjaamoon. Niin ja tässä ei nyt sitten tarvita muuta kuin kättä päälle.
No niin, tervetuloa. Ja minä kerron, että jälleen viikon kuluttua annamme uusia hyviä myöhästyneitä joululahjoja. Hei.